No niin, linjat on auki ja tervetuloa kaikille mukaan uuden omistajanvaihdoksiin tukea tuovan OV-infon julkistamistilaisuuteen. Tukea nimittäin myös tarvitaan, sillä seuraavan 10 vuoden aikana noin 40 000, eli vuositasolla noin 4 000 yrittäjää, on luopumassa yritystoiminnasta pelkästään ikääntymisen vuoksi. Suomessa on siis paljon hyviä yrityksiä myynnissä, mutta jatkajia puuttuu. Maaseuturahaston rahoittama Valo-hanke tuo valoa omistajanvaihdoksiin uuden OV-infopalvelun kautta, ja tässä webinaarissa kerrotaan miten. Minä olen Joona Takkula, yrittäjä sekä Pohjois-Pohjanmaan nuorten yrittäjien puheenjohtaja, ja saan kunnia juontaa tämän tilaisuuden. Ja hei, tähän webinaariin pystyy lähettämään myös kysymyksiä. Se tapahtuu linkistä www.presemo.oulu.fi kautta OV-info. Ja tämä linkki löytyy myös sieltä YouTube-ruudun sisältötiedoista. Meillä on täällä myös vieraita paikalla. Täällä sohvalla meillä on omistajanvaihdosinfopalvelun tuottaneen hankkeen projektipäällikkö Kai Hänninen Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutista. Hyvää huomenta. Huomenta. Sen lisäksi kehityspäällikkö Paula Pihlajamaa Pohjois-Pohjanmaan yrittäjistä. Huomeni. Sekä asianajaja ja osakas Kirsi Karvonen Eversheds asianajotoimistosta. Huomenta. Tämän lisäksi etänä meidän mukaan liittyy omistajanvaihdostoiminnan päällikkö Anneli Komi Suomen yrittäjien OV-foorumista. Huomenta. Sekä toimitusjohtaja ja yritysneuvoja Heli Tavasti Mikkelin seudun uusyrityskeskuksesta. Huomenta. Huomenta, huomenta. Katsotaan heti tähän alkuun lyhyt video OV-infon käytöstä. Tervetuloa tutustumaan omistajanvaihdosinfoon. Se tarjoaa sinulle oppimispolun, joka auttaa sinua muutoksen eri vaiheissa. Etusivun videossa kerrotaan omistajanvaihdoksen vaiheet ja niiden tärkeimmät tapahtumat. Etusivulla pääset valitsemaan myyjän tai ostajan polun. Polun valittuasi avautuu näkymä, jossa on ohjeet sivuston käyttöön. Sisällysluettelo avautuu alapalkista. Halutessasi voit siis hypätä suoraan jollekin tietylle pysäkille. Voit myös tallentaa sijaintisi kirjan merkillä. Polun alussa kartoitetaan lähtötilanteesi. Valitse siis tilannettasi parhaiten kuvaavat vaihtoehdot. Valintojen perusteella saat vinkkejä. Testejä on myös muilla pysäkeillä, myyjille ja ostajille omansa. Yläreunassa näet polulla etenemisen. Yläreunan suurennuslasilla voit etsiä täsmätietoa sivustolta. Sivun alapalkissa on koko ajan nähtävillä painike, jonka kautta voit etsiä alueesi neuvoja. Sivustolta löytyy myös tietopankki. Tietopankin hakukenttään voit kirjoittaa hakusanan tai katsoa valmiiksi määriteltyjä avainsanoja. Neuvojalle suunnatussa osiossa voit luoda oman profiilin tai pääset yritysneuvojille suunnattuun ja kaikille avoimeen maksuttomaan OV-osaajakoulutukseen. Yritysneuvoja-profiilissasi voit ehdottaa tietopankin artikkeleihin muutosta tai päivitystä. Voit myös ilmoittautua tuottamaan sisältöä tietopankkiin. Tässä omistajanvaihdosinfon keskeinen sisältö. Mielenkiintoisia tutustumishetkiä. No niin, siinä kuultiin niin sanotusti ensipuraisu tästä uudesta palvelusta ja nyt päästään sitten keskustelemaan aiheesta. Paula, miksi OV-info on tärkeä ja mitä odotuksia tälle palvelulle on? No kaikki lisätuki, mitä me voidaan omistajanvaihdosten etenemiseen antaa, niin on erittäin tärkeää. Ja me ollaan hyvin paljon oltu semmoisella henkilökohtaisella palvelulla ja tokihan OV-info ei sitä tule poistumaan, vaan toimii siinä tukipalveluna. Et silloin kun yrittäjä ehkä 10 aikaa illalla istahtaa sohvalle ja miettii, että mitä sitä tekisi vaikka huomenna tai vuoden päästä, niin sitten voi vaikka selaita OV-infoa, että jos laittaisi yrityksen myyntiin tai vaihtoehtoisesti nähtisi ostolinjalle. Ja odotukset on tietenkin tosi kovat, että nyt meillä on tehty tämmöinen alkuportaali ja
se kehittyy tässä varmasti vielä hurjasti, kun me saadaan nyt tämä julkaistua. Ja kyllä me odotetaan, että tämä löydetään tuolla yrittäjien parissa, mutta myös yritysneuvonnan parissa. Kyllä, ehdottomasti. Kerrotko Kai vähän tarkemmin, että ketkä kaikki ovat olleet luomassa tätä palvelua? Joo, eli kun saatiin tosiaan maaseuturahastolta rahoitus tälle hankkeelle, niin jo heti siinä alussa mulla oli hyvinkin selvää, että tämä tehdään yhteistyössä. Me tarvitaan kaikkia kentän toimijoita mukaan tähän, ja itse asiassa me on pyritty siihen, että kaikki kynnelle kykenevät ovat päässeet antaa oman äänensä ja kommenttinsa tälle. Ja voin mainita vaikka MOP-hankkeen ja Okapuu-hankkeen, jotka sai samasta rahoituksesta omille hankkeilleen rahoituksen, niin ovat olleet tässä mukana. Ja toisena isona tekijänä on ollut OV-foorumi, josta Anneli tuossa tulee kertomaan vielä lisää, ja OV-foorumin toimijat, puhumattakaan alueellisista neuvojista ja asiantuntijoista OV-kentässä. Eli tässä on ollut todella paljon ihmisiä mukana tätä kehittämässä. Ja käytänkin tässä vaiheessa tilaisuutta hyväksi ja kiitän erityisesti Paulaa ja Veikkola Lauraa tuolla takana, joka vastailee chattiin, jos teillä on tiukkoja kysymyksiä, että ilman tavallaan heidän ammattitaitojen osaamista, niin me emme oltaisi tässä lyhyesti. Kyllä, ehdottomasti. Yhteispeliähän se vaatii tämmöinen hanke, että päästään siihen haluttuun lopputulokseen. Voitko Paula vielä vähän avata tähän alkuun, että mihin keskeiseen haasteeseen tämä palvelu on ennen kaikkea luotu? Tiedonjakoon puhtaasti, että me halutaan, että omistajavaihdosteemat, mitä kaikkia tuo sisältääkään, niin tuodaan esille. Ja sitten rohkaistaan yrittäjiä lähtemään omistajavaihdostielle. Kyllä, voisin kuvitella, että se tieto varmasti on tähän mennessä saattanut olla pirstaloituneena eri paikkoihin, ja se voi olla hankala sitten joko myyjälle tai ostajalle saada sitä tietoa, niin juuri uskoisin, näin, että auttaa kyllä siihen haasteeseen. Omistajanvaihdokseen liittyy muutamia eri vaiheita. Voitko Kai hiukan avata vielä niitä, mitä siihen prosessiin liittyy? Joo, jos oikein lyhyesti, niin me puhutaan semmoista ennen, aikana ja jälkeen kolmesta vaiheesta, ja kaikki vaiheet sinänsä on tärkeitä, mutta jos nostan yhden vaiheen, niin ehkä se on tämä ennen. Eli yrittäjän pitäisi hoksata, että myynti voisi olla paikallaan, ostajan ruveta miettimään ostamista ja tavallaan sitä yrityksen tai myyjän niin kuin yrityksen myyntikuntoon laittamista. Myös muut vaiheet on tärkeitä, ja toki siinä vaiheessa, kun kaupat on tehty ja ruvetaan yritystoimintaa uuden ostajan toimista jatkamaan, niin yhtä lailla tärkeitä. Mutta lyhyesti 3 napakkaa vaihetta, ja me varmaan näihin vielä pureudutaan vielä tarkemmin tässä. Kyllä. Esimerkiksi myyntikuntoon laittamisesta puhuttiin, niin siihen tullaan pureutumaan sitten hiukan myöhemmin vielä. Onko joku selkeä vaihe, puhuit, että on ennen, aikana, jälkeen vaiheet, niin onko joku semmoinen tietty vaihe, missä sitä apua ennen kaikkea tarvitaan? No, oman tulkintani mukaan niin ehkä se kaikkein tärkein on se ennen käytännössä, eli se, että yrittäjä, ostaja, myyjä ymmärtää, mitä on tekemässä, ja lähtee nimenomaan tekemään niitä toimenpiteitä sen myynnin tai oston suhteen. Meillä on hyvin paljon tietoa siitä, myös tutkittua tietoa, että se päätös lähteä tähän prosessiin kestää liian kauan. Ja monesti voidaan jopa lähteä liian myöhään, ja sitten se yrityksen arvo ostajan näkökulmasta ehkä ei ole sitten niin hyvä kuin se olisi ollut jo aikaisemmin. Eli alkuun panostetaan, ja sen jälkeen otetaan asiantuntijoita, neuvojia mukaan tähän projektiin, ja viedään homma sitten maaliin. Kyllä. No sitten Paulalta vielä haluaisin kysyä, että millaista apua näissä omistajanvaihdostilanteissa tyypillisesti tarvitaan? No itse sanoisin ehkä sellaista rinnalla kulkijaa. Se on se pääjuttu, että henkisesti omistajanvaihdos on tosi iso juttu niin myyjälle, mutta myös ostajalle. Ja sitten siellä tulee paljon yksityiskohtia talouteen ja juridiikkaan liittyen, niin totta kai siihen tarvitaan myöskin sitten asiantuntijaa mukaan. Että me ei missään nimessä toivota, että kukaan lähtee tekemään yksi omistajanvaihdosta, vaan otettaisiin oikea osaava asiantuntija siihen mukaan. Ja niitä on meillä Suomessa hyvin paljon.
Ja meillä on myöskin meillä on julkisella sektorilla tarjolla neuvontaa, ja sitten neuvonnan jälkeen lähdetään viimeistäänkin sinne yksityisen sektorin puolelle, missä yksityiset toimijat sitten ovat niitä konkareita, niin kuin Kirsi tässä vieressä. Ja kyllä se asiantuntijan käyttäminen on ennen kaikkea tehokasta, mutta myös yrittäjä kyllä voi silloin nukkua yönsä hyvin, että kun hän tietää, että siellä on kaikki menee oikein. Ja se on paljon, niin kuin me sanoisin itse asiassa, tosiaan tehokkaampaa, määrätietoisempaa ja resursseja säästävää, mutta myöskin kyllä se taloudellisestikin monesti maksaa itsensä takaisin, että käyttää asiantuntijaa. Aivan. Omistajanvaihdoksissa valtakunnallisesti ja kansainvälisesti toimii OV-foorumi, eli omistajanvaihdosfoorumi. Anneli, kerrotko lyhyesti, mikä OV-foorumi on? Hyvää aamupäivää kaikille vielä. Ja tosiaan Anneli Komi Suomen yrittäjistä täällä äänessä. Terveisiä sinne studioon täältä Sipoosta. Omistajanvaihdosfoorumi on 23 organisaation yhteistyöverkosto. Se on edistänyt yrityskauppoja ja sukupolvenvaihdoksia Suomessa jo 10 vuoden ajan. Sitä johtaa Suomen yrittäjät ja puheenjohtaa Elinkeinoelämän keskusliitto. Se on saanut rahoituksen tähän mennessä hankemuotoisesti nämä edelliset 10 vuotta ja pääsääntöisesti työ- ja elinkeinoministeriöstä, joka on myöskin aktiivinen toimija tässä foorumissa, ja sitten näiltä muilta 20, nyt tällä hetkellä 22 muulta organisaatiolta. Se toimii valtakunnallisesti ja tällaisena ikään kuin koordinaattorina valtakunnallisten omistajanvaihdostoimijoiden keskellä. Eli yhteen kokoaa erilaisia hankkeita ja niiden toimijoita, toimintoja, välittää viestiä niiden välillä, hyviä työkaluja niiden välillä ja pyrkii olemaan mukana maakunnittain maakuntien tasolla omistajanvaihdosten edistämistyössä. Ja se tekee myöskin sitten näiden jäsenorganisaatioidensa kautta aktiivista lobbausta. Eli jäseninä on muun muassa Perheyritysten liitto, MTK, Suomen metsäkeskus, Finvera, Business Finland, maa- ja metsätalousministeriökin on siellä, näin muutamia mainitakseni. Sen keskeisimpiä tehtäviä on edistää myöskin yksityisten ja julkisten toimijoiden keskinäistä vuoropuhelua. Tässä lyhyesti foorumin toiminnasta. Hyvä. Siinä saatiin hyvä tiivistelmä OV-foorumin toiminnasta. Voitko Anneli vielä hiukan avata, että mitä OV-foorumin ostajan vuosi pitää sisällään? No niin, ostajan vuosi lanseerattiin tuossa viime vuoden lopulla. Se on tämmöinen kampanja, eli ostajan vuosi 2024 on tämän kampanjan nimi. Omistajanvaihdosfoorumi yhteistuumin ja kaikkien jäsenorganisaatioiden kanssa niin lanseerasi tämän nimisen kampanjan, jotta saataisiin yritysten ostajia enemmän houkuteltua esiin. Kenties sellaisia ostajia, jotka on ajatellut yrityksen ostoa, mutta ei välttämättä niin julkisesti tai vielä niin tosissaan, niin heräisi tämän aiheen äärelle ja tietäisi, mistä löytää apua ja infoa. Tämä ostajanvuosikonsepti pitää sisällään muun muassa erilaisia tapahtumia ostajille. Tarjotaan infoa rahoituksen saamisesta. Rahoitushan on monesti jopa este sitten loppuviimessä tai pullonkaula toteutuneelle yrityskaupalle. Ja tällä hetkellä yksi suurimmista haasteista. Eli vaihtoehtoisia rahoitusmalleja ja ylipäätään infoa rahoituksesta. Semmoisia tapahtumia on tänä vuonna tulossa. Sitten tapahtumia niin kuin ylipäätään yrityksen ostosta, mitä se pitää sisällään. Ostajankin on hyvä olla tietoinen, minkälaisia asioita tulee ottaa huomioon ja minkälainen prosessi ylipäätään tämä ostaminen on kyseessä. Niin näistä tapahtumien muodossa sitten erilaista infoa. Sekä tietenkin sitten tuodaan esille sitä, miten niin kuin herättelyviestinnän avulla sitä, mistä näitä ostettavia yrityksiä löytyy. Tässä on kaikki omistajanvaihdosfoorumin jäsenet mukana
vahvasti erilaisten tapahtumien ja viestintätoimenpiteiden kautta. Ja erityisesti haluan mainita Suomen uusyrityskeskukset, joilla on tässä erittäin suuri rooli, ja he ovat aktiivisesti lähteneet viemään tätä ostajan vuosikampanjaa eteenpäin. Siellä esimerkiksi heillä, kun tulee tämmöinen alkavan yrittäjän opas, niin sinne tulee mainintana vaihtoehto yrittäjäksi alkamiseen on yritysosto. Ja että kun he tapaavat yrittäjäksi haluavia henkilöitä päivittäin ympäri maan, niin siellä otetaan aktiivisemmin esille myös tämä, että voi alkaa yritysostolla ja mitä hyviä puolia siinä on, kun alkaa yrittäjäksi yritysostolla. Eli Suomen uusyrityskeskukset on tässä kyllä voimakkaasti mukana. Toivotaan, että kaikki muutkin olisi voimakkaasti mukana ja tulisi tähän talkoisiin yhdessä. Niin, voisin vielä palata sen verran tuohon kohtaan, että tässä ehkä yhtenä tämmöisenä erityisenä teemana voisi nostaa maahanmuuttajat. Heille tullaan tarjoamaan erilaisia paketteja tai tapahtumakonsepteja tai tuottamaan materiaalia, että hekin pääsisi sen vaihtoehdon äärelle aidosti, että mitä se yrityksen ostaminen tarkoittaa. Toivotaan tosiaan, että niin kuin Kai tuossa alussa sanoi, että tämä Valo-hankekin on yhteistyössä tehty, ja täytyy sanoa, että täältä käsin sen on kyllä huomannut, että suuri kiitokset sinne teille valon tuojille, Laura ja Paula ja Kai, että hieno hanke, ja todella on ollut sellainen olo, että se on tehty yhteistyössä ja osallistaen kaikkia toimijoita alusta asti. Tätä me toivotaan myös ostajan vuosikampanjan kanssa, eli te kaikki, ketkä mahdollisesti siellä linjoilla olette ja pystytte alueella ne tapahtumia tähän omistajanvaihdosteemaan liittyen järjestämään, niin ostajan vuosikampanjan nimissä järjestäisitte jonkun tapahtuman. Eli lisää infoa ostajille, ja omistajanvaihdosfoorumilta saa sitten tähän lisää työkaluja ja tukea. Kiitoksia. Kiitoksia, Anneli. Ostajan mielessä varmasti liikkuu paljon erilaisia ajatuksia, ja tietysti on tärkeää, että pystytään mahdollisimman aikaisessa vaiheessa nappaamaan sitten kädestä kiinni ja lähteä opastamaan eteenpäin. Hienoa, että on tämmöinen siihen tueksi saatu. No miten sitten, Kirsi, mitä myyjä vuorostaan ajattelee, kun lähtee harkitsemaan sitä yrityksen myyntiä? No, myyjän osalta varmasti tässä on ehkä noussutkin esille jo se, että tilanne on varmasti hyvin ainutkertainen. Meillä on valtava määrä yrittäjiä, niin kuin tuossa jo totesit alkuun, jotka ehkä miettivät yrityksensä myyntiä, mutta siinä kohtaa varmasti sen elämäntyön luovuttaminen pois ja se luopumisen tuska on se ensimmäinen ajatus, mitä niin kuin sille yrittäjälle ja myyjälle nousee esille. Sitten ehkä toisen asian nostaisin esille vielä tässä siinä, että se tiedon puute, jos ajatellaan, että minä teen sitä kädet savessa työtä tuolla käytännön ääressä, niin se tiedon puute on tällä hetkellä aika valtava. Ja siihenhän tämä upea hanke niin kuin vastaa ihan täysmääräisesti. Ja sen tiedon levittäminen siitä, että mikä se on se yrityskauppaprosessi, minkälaisia asioita sieltä nousee myyjälle esiin, niin se on todella tärkeää. Monesti esimerkiksi, jos ajattelee ihan näitä käytännön tilanteita, niin esimerkiksi kilpailukieltoasiat saattaa tulla yllätyksenä. Eli että myyjä 2-3 vuodeksi sitoutuu siihen, että ei harjoita enää sitä samaa toimintaa, mitä on tehnyt ehkä niin kuin 20-30 vuotta sitä ennen. Ja siinä tilanteessa monesti, kun on ehkä vähän väsynytkin jo siihen yritystoimintaan, niin ajattelee, että no en minä koskaan tähän palaa. Mutta ei ole yksi eikä kaksi tapausta, jolloin tulee niin kuin soitto siltä myyjältä sitten vuoden kahden päästä, että mitenkäs se kilpailukieltoehto olikaan, että miten tästä eteenpäin, että olenko minä siihen sidottu, voinko minä tehdä tätä. Ja sitten ehkä nämä talousasiat. Johtaako se yrityskauppa siihen, että pääsee, niin kuin, miten mä sanoisin, taloudellisesti riippumattomaan asemaan, vai alkaako siitä joku uusi polku sitten sille yrittäjälle? Ehkä tämmöisiä asioita siinä nousee esille. Kyllä, varmasti
jokaisella yrityksen myyjällä on se oma tausta ja oma polku siinä prosessissa. Millaisia, tuossa tietenkin kuultiin heti alkuun, että pelkästään ikääntymisen vuoksi nyt on 10 vuoden, seuraavan 10 vuoden aikana 40 000 yrittäjää myymässä tai luopumassa yrityksestä, mutta mitä muita motiiveja sieltä myyjän näkökulmasta löytyy, osaatko sanoa? No, motiiveja on varmasti useitakin ja riippuu hyvin paljon siitä tilanteesta, mutta että eihän kaikki ole eläkeiässä, jotka haluaa myydä yhtiötään, että osa niin kuin toimialoistakin on ehkä sellaisia, esimerkiksi teknologia-alalla, jossa niin kuin lähtään kehittämään uutta tuotetta, halutaan myydä se niin kuin jopa 5-7 vuoden päästä siitä kehitystyön alkamisesta ja niin kuin halutaan saada siitä hyvä kauppahinta ja sitten taas uutta. Et kyllähän meillä on tämmöisiä, miten mä sanoisin, sarjayrittäjiä tai jotka on lähteneet hieman toisella näkökulmalla sitten liikkeelle. Kyllä. Osaatko tähän varmasti kuuntelijoita ja katselijoita kiinnostaa, että kuinka paljon tämmöisiä lainausmerkeissä suuren rahan kauppoja sitten todellisuudessa on? No, riippuu taas toimialasta. Kyllähän niitä on ja kyllä niitä tulee vastaan. Että varsinkin jos lähtee niin kuin Suomen rajojen ulkopuolelle, mitä paljon tehdään, eli lähtee hakemaan sitä ostajaa jostakin muualta ja varsinkin teknologia-alalla, niin meillä on näitä pelifirmoja Suomesta hyvänä esimerkkinä, missä ollaan niin kuin löydetty semmoinen innovaatio ja niin kuin peli, joka sitten pystytään isollakin rahalla myymään tuolla maailmalla, mutta useimmiten ne on sitten kauppoja, joita tehdään niin kuin kansainvälisesti. Ehkä tähän niin kuin sykliin vaikuttaa sitten myös se, että meillä on hyvin vahva tämmöinen pääomasijoittaja genre tullut tähän toimialaan mukaan, eli pääomasijoittajat sijoittavat yrityksiin ja heillä on niin kuin tietty sykli noin 5-7 vuotta, jonka aikana tai jonka jälkeen he haluaa tehdä sen exitin siellä niin kuin, eli sen yrityskaupan sieltä ulos sieltä yhtiöstä ja se ehkä pakottaa sitten näitä perustajaosakkaita ja niitä innovaation keksijöitäkin siihen samaan sykliin. Aivan. Osaatko vielä, kun puhuttiin yrityskaupasta ja siitä rahallisesta arvosta myöskin, niin siihen liittyen minkälaisia haasteita siihen arvon määritykseen liittyy vai liittyykö? No joo, nyt päästiin avaamaan niin kuin Pandoran lipas. Ehkä niin kuin aloittaisin sillä, että monesti niin kuin se liittyy tähän elämäntyöhön. Että niin kuin yrittäjä näkee ehkä sen arvon toisella tapaa kuin mitä sitten sellainen henkilö, joka niin kuin objektiivisesti tulee määrittämään sitä arvoa sieltä. Ja meillä on monia arvomääritysmenetelmiä, semmoisia vakiintuneita, ja se on ehkä semmoinen hyvä keskustelu alkuun heti sen myyjän kanssa, että miten tämä yritys valuoidaan, mikä sen arvo on, mitä siitä ehkä niin kuin markkinoilla saisi. Ja niin kuin tavallaan poistaa ne harhakuvitelmat siitä, että mikä sen arvo on. Kyllä. No sitten mietitään vähän myös sitä ostajan näkökulmaa taas. Heli Mikkelin seudun uusyrityskeskuksesta, mitkä ovat ne ostajan keskeisimmät kysymykset, kun hän tulee kysymään neuvoa yrityspalveluista? Joo, tämä on meille sitä perustyötä alkavien yrittäjien neuvonta. Ja kyllähän siis ostaja tietää, että siinä on paljon asioita, mitä pitää ottaa huomioon. Eli he ovat sen ison vyyhdin äärellä silloin, kun ne sinne meidän neuvontaan tulee. Ja se on ehkä se suurin haaste, että mistä lähtee liikkeelle. Mikä on se akuutti juttu? Mikä on ykkösvaihe? Ne monesti ehkä eivät osaa hahmottaa sitä, että miten sitä lähdetään sitä vyyhtiä purkamaan. Ja sitten lähdetään niin kuin askel askeleelta. Et siinä mielessä hyvin samalla kaavalla, mitä tuossa uudessa lanseerattavassa polussa näkyy. Eli askel askeleelta mennään. Ja se on se juttu. Toki siellä nousee sitten rahoitus isona asiana.
että kysymyksenä melkein jokainen esittää, että no olisiko sitä rahoitusta saatavilla, mistä sitä rahoitusta saisi, mistä lähtee sen kanssa liikkeelle. Ja toki sitten mietitään sitä, että onko se järkevä ostokohde. Onko siinä niinku tulevaisuutta, olisiko se sen elannon, mitä ostaja miettii, onko siinä kasvupotentiaalia, pystyykö sitä kehittämään. Se substanssiosaaminen heillä on, mutta se, että miten se muutetaan sitten tähän yritystoimintaan ja mikä tässä yrityksessä on hyvä. Toki paljon keskustellaan myös siitä, että mikä se yrityskauppa on, mitkä ne kaupan tavat on, miten se voisi toteuttaa. Nämä on ehkä semmoiset suurimmat kysymykset. Kyllä, eli neuvontaa rahoitukseen liittyen siihen liiketoiminnan tavallaan purkamiseen tai suunnitteluun liittyen. Onko vielä jotain muuta konkreettista apua, mitä te voitte ostajalle tarjota? Mä palaisin siihen, mitä Paula sanoi, että semmoista rinnalla kulkemista. Ostoprosessit on usein pitkiä ja välttämättä sillä ostavalla ei ole perhepiirissä, tuttavapiiristä oikein ketään, kenen kanssa sitä voisi parrailla ja heittää niitä ideoita ja ajatuksia ja esittää niitä tyhmiäkin kysymyksiä. Niin ehkä se on se yleisin tapa, mitä me tehdään. Ja me tavataan usein monta kertaa. Välillä voi mennä vaikka useampi vuosikin siinä prosessissa. Et vähän semmoinen auttava puhelin olisi ehkä semmoinen kuvaava sana. Kyllä, ja sehän se tärkeintä on, että pystytään kulkemaan siinä rinnalla ja tarjoamaan apua aina kun sitä tarvitaan. Katsotaan tässä välissä video liittyen omistajanvaihdosprosessin vaiheista. Hei yrittäjä, onko lopettaminen käynyt mielessäsi? Entä jos myisit yrityksesi? Hei sinä, joka harkitset yrityksen perustamista. Entä jos ostaisit olemassa olevan yrityksen? Kannattaa ottaa rohkeasti ensimmäinen askel, seuraavat tuntuvat jo helpommalta. Ajatuksistaan voi jutella ystäville, perheelle tai ammatilliselle verkostolle. Tietoa saat nettisivuiltamme sekä asiantuntijoilta. Ota yhteyttä matalan kynnyksen palveluihin heti, kun omistajan vaihdos alkaa kiinnostaa. Saat tietoa ja vinkkejä siihen, miten prosessi etenee ja minkälaista asiantuntija-apua on saatavilla. Omistajan vaihdosprosessissa ei kannata jäädä yksin. Osto- tai myyntipäätöstä helpottaa, kun tietää, mitä on tekemässä. Asiantuntijat tarjoavat tukea erilaisten myyntivaihtoehtojen, laskelmien ja yrityksen arvon kartoittamisessa. Asiantuntijoiden avulla tiedät, mitä olet myymässä tai ostamassa. Ostajalle omistajan vaihdos on erilainen prosessi kuin yrityksen perustaminen tyhjästä. Myyjän on tehtävä päätös myymisestä, ostajan ostamisesta. Kun päätös omistajan vaihdoksesta on tehty, myyjä ja ostaja neuvottelevat myyntihinnasta ja muista kaupan ehdoista. Asiantuntija-apu tässä vaiheessa on paikallaan. Harva on omistajan vaihdoksessa valmiiksi mestari ja sitä varten palvelut ovat olemassa. Tässä vaiheessa kaikenlaiset tunteet ovat sallittuja, niin myyjälle kuin ostajallekin. Tärkeintä on avoin keskustelu. Onhan sinulla joku, jolle puhua. Omistajan vaihdos on tunteita herättävä ja iso päätös. Ole yhteydessä yritysneuvojiin matalalla kynnyksellä. Kun ehdoista on päästy sopuun, on kaupanteon aika. Kun yritystoimintaa siirretään omistajalta toiselle, tavoitteena on mahdollisimman saumaton jatkumo. Myyjä työskentelee yrityksessä ja perehdyttää ostajan jatkamaan yritystoimintaa. Ostaja ottaa toiminnan haltuun ja alkaa kehittää sitä toivomaansa suuntaan. Ostajan kannattaa huolehtia, että yritys pysyy myyntikunnossa jatkossakin, vaikka ei olisikaan aikeita myydä. Myyjän on aika luopua yrityksestä. Myyjän kannattaa miettiä, mitä aikoo tehdä prosessin jälkeen. Asiantuntijoiden kautta voi kartoittaa, mitä erilaisia mahdollisuuksia on tarjolla. Omistajan vaihdos on nyt tehty. Onneksi olkoon molemmille.
Siinäpä nähtiin videoprosessiin liittyvistä vaiheista. Omasta mielestä aika todella konkreettinen ja hyvin havainnollistettu video niistä vaiheista, vai mitä Paula on mieltä? Kyllä, pitkät on prosessit ja toisethan inhoaa prosessisanaa, niin ehkä toi matka ja polku, mitä mekin ollaan tuolla OV-infossa käytetty, on kivempi. Kyllä, ehdottomasti voidaan mennä sillä. Pysytään vielä hetki ostajan näkökulmassa. Heli, osaatko kertoa meille, että millaisia asioita tulee eteen ennen kaikkea tuossa aikana ja jälkeen vaiheissa, mistä puhuttiin aikaisemmin? Millaisia asioita tulee teille eteen? No, aikana on pitkä käsite, niin kuin puhuttiin, että se polku siinä kohtaa on monivaiheinen ja pitkä. Se riippuu tosi paljon tapauksesta, että kuinka paljon esimerkiksi rahoituksen kanssa joudutaan jumppaamaan, jos on isommasta keissistä kyse ja rahoituksia haetaan monesta lähteestä, niin äkkiä siinä vierähtää aikaa ja niitä papereita ehkä joudutaan tekemään uudelleen, täsmentään, hioon. Eli sen tyyppistä työtä siinä tehdään. Ja koko ajanhan se ostaja siinä pohtii, että mitä hän tulee sitten tekemään, kun hänellä on se yritys. Eli kyllä hän tekee jo sitä semmoista kehittämistyötä siellä omassa mielestään, ja ne asiat nousee siellä myös siinä aikana vaiheessa. Että missään nimessä se ei tapahdu niin, että sitten kun avaimet vaihtaa omistajaa, niin sitten vasta lähdettäisiin miettimään niitä kehittämistoimenpiteitä. Että kyllä niitä koko ajan siinä sitten ohessa käydään läpi. Esimerkiksi jos siellä ostettavassa yrityksessä on henkilöstöä, niin mietitään sitä, että onko se osaavaa, miten sitä voisi vielä kehittää, onko tarvetta rekrytoida lisää ihmisiä, että oltaisiin sitten valmiin. Mutta kyllä mä sanoisin, että se semmoinen rahoituksellinen jumppa on se suurin tällä hetkellä. Kyllä. No sitten Kirsi, pääsetään sinut taas ääneen ja mietitään tätä myyjän roolia, niin miten tavallaan se myyjän rooli näissä eri vaiheissa näyttäytyy? No ehkä mä palaisin sinne alkuun, ja se luopumisen tuska on se ensimmäinen vaihe, mitä varmasti myyjä käy läpi. Se saattaa heijastua jo sinne, ei prosessin, vaan matkan ajalle siinä mielessä, että muistelen tässä yhtä kauppaa joku vuosi sitten, jossa niin kuin myyjä oli välillä sitä mieltä, että nyt mennään eteenpäin, nyt myydään, ei, en haluakaan myydä vielä. Ja ne tunteet näkyy varmasti myyjällä sen koko matkan ajan. Ja ne asiat, mitkä ehkä aiheuttaa sitten sitä epävarmuutta siitä myynnistä vielä sen päätöksen tekemisenkin jälkeen, niin saattaa tulla sitten niissä kauppaneuvotteluissa hyvinkin voimakkaasti esille. Eli jos esimerkiksi isompi toimija on ostamassa pienempää yritystä itselleen, niin siellä saattaa olla semmoisia organisaatiokulttuurieroja. Ehkä käytänteet on hieman jähmeämpiä kuin mihin se yrittäjä on tottunut, ja siinä niin kuin helposti nousee sitten se kysymys siitä, että onko tämä se koti niille työntekijöille, jotka on tehneet 10 vuotta tässä esimerkiksi töitä minulle. Että tämmöisiä asioita varmasti niin kuin sieltä tunteiden puolelta nousee esille. Sitten ehkä myyjän puolelta yksi semmoinen konkreettinen asia on se, että miksi ajaksi hän on valmis sitoutumaan siihen integraatioprosessiin. Eli kun ne kauppakirjat on allekirjoitettu ja lähdetään niin kuin tavallaan sitten siihen ostajan maailmaan, niin kuinka, mikä se rooli sitten siellä tulee olemaan. Ne yleensä voi olla lyhkäisiäkin, muutaman kuukauden mittaisia, mutta sitten tehdään sopimuksia, jossa niin kuin sitoutetaan se myyjä vielä mukaan sinne toimintaan. Ja siinä niin kuin sen oman roolin hakeminen varmasti on niin kuin iso asia. Kyllä, ehdottomasti. Ja varmasti niin kuin, tavallaan se luopumisen tuska, mistä puhuit, niin yrittäjä, joka on pitkän päivätyön tehnyt oman yrityksensä kanssa ja on tunnesiteitä siihen henkilöstöön ja asiakkaisiin, niin kyllä siinä varmasti monenlaisia tunteita käydään pään sisällä ennen kaikkea siinä alkuvaiheessa. Kyllä. Minkälaisia konkreettisia neuvoja sä antaisit myyjälle? No ehkä se, että niin kuin
hakea sitä tietoa. Eli tavallaan se, että nythän tässä tulee hankkeen kautta varmasti tietoa esille, niin löytää sitä tietoa, ymmärtää se matka, mitä se tarkoittaa käytännössä ja minkälaisia vaiheita siellä tulee esille. Koska silloin se on helpompi käydä läpi. Tai sitten ottaa vaikka puhelinkouraan ja soittaa ja käydä ja keskustella siinä, mitä tässä on tapahtumassa. Että se vie aikaa siitä normaalista operatiivisesta liiketoiminnasta tämä kauppaprosessi ja siihen pitää olla valmis. Ja sitä kautta mitä enemmän niin kuin, miten mä sanoisin, pureskelee sitä koko niin kuin myyntiä ja niin kuin sitä, että mikä se tulevaisuus on sen jälkeen, niin sitä helpompi se on tehdä se päätös ja sitten pysyä siinä. Erittäin hyvin kiteytetty. Usein puhutaan, ja niin kuin tässä ollaan jo aiemmin mainittu, että on tärkeää pitää se yritys myös myyntikunnossa. Ja uskon, että katselijoita ja kuuntelijoita kiinnostaa, että mitä se käytännössä tarkoittaa, että yritys on myyntikunnossa. No ehkä nostaisin ensimmäisenä esille sen, että meillä on valtava määrä yrittäjiä, jotka on niin kuin ehkä vuosikymmeniä yrittäneet. Ja sitten jos aletaan olla siellä työiän ehtoopuolella, jos näin voin sanoa, niin sitten siinä vaiheessa ehkä se yrittämisen suurin palo on jo vähän niin kuin sammunut ja ei ehkä niin kuin haeta niitä uusia innovaatioita, mitä niin kuin löytyisi siihen, eikä haluta ehkä niin kehittää sitä liiketoimintaa enää eteenpäin. Ja se saattaa sitten näkyä myös siellä niin kuin yhtiön liikevaihdossa ja sitten viime kädessä tuloksessakin. Ja kaikki me ymmärretään, että sen yrityksen arvo ei sitten siinä tilanteessa, myyntitilanteessa ole niin korkea kuin mitä se voisi olla, jos sitä yritystoimintaa oltaisiin jatkuvasti kehitetty ja viety eteenpäin. Et se on ehkä se yksi myyntikuntokysymys. No sitten toinen liittyy tähän, meinasin sanoa prosessimatkaan, matkaan tässä, eli meillä on aika formaalinen se tapa tehdä niin kuin yrityskauppa, eli siihen liittyy tämmöinen ostajan tarkastus, puhutaan due diligence-tarkastuksesta. Ja mitä valmiimpi se myyjä on siihen, että se pystyy tuottamaan esimerkiksi taloudellista dataa, pystyy tuottamaan tietoa asiakassopimuksista, työntekijöistä, heidän ehdoistaan ja muutoinkin siitä yritystoiminnasta, niin sitä luotettavamman kuvan ja uskottavamman kuvan se myyjä antaa siitä omasta yrityksestään siinä tilanteessa ostajalle. Ja niin kun mä niin kun pitäisin huolta siitä, että siellä yrityksessä ne omat toimintamallit ja muut tukee sitä, että jos tulee se myyntitilanne, niin valmistaudutaan siihen, että sitä tietoa pystytään tuottamaan suhteellisen nopeallakin aikataululla. Kyllä, ehdottomasti ja varmasti tässä justiin yhtenä asiana on se, että se hiljainen tieto, niin mikä on sen yrittäjän oman pään sisällä, niin se olisi tärkeää saada sitten myös sinne tulevan ostajan päähän. Ja yhtenä konkreettisena käytännön esimerkkinä olen itse nähnyt muutamia tilanteita, missä asiakasrekisteri on esimerkiksi toimiston fläppitaululla, kun taas sitten jos se olisi digitaalisesti ylhäällä, niin sitten se tavallaan siirtyisi myös helpommin mukana sille tulevalle ostajalle. Mutta joo, yrityskauppa on joukkuepeliä ja siihen tarvitaan erilaisia tahoja ympärille. Kai, osaatko avata, ketä kaikkia tämän matkan aikana tarvitaan? No joo, itse asiassa tarvitaan kaikkia mahdollisia. Siitä lähipiiristä, perhettä, puolisoa, ystäviä. Eli riippuu myös siitä, että jos puhutaan vaikka sukupolvenvaihdoksesta, niin siellä on niin kuin ymmärrys siitä, että mitä mahdollisesti tulee tapahtumaan. Mutta sen jälkeen asiantuntijoita, neuvojia, lakimiehiä, pankkia, Finveraa, rahoittajia, pääomasijoittajia, enkelisijoittajia, mitä vielä. Eli tämä on todella iso joukko erilaisia ihmisiä ja
asiantuntijoita, joita olisi syytä käyttää ihan oikeasti ja joissakin tilanteissa jopa ihan maksaakin. Eli ymmärrän sen, että jos puhutaan pienestä yrityksestä, pienestä liikevaihdosta, esimerkiksi mikroyrityksestä, niin siellä voidaan helposti ajatella, että kyllähän mä tämän homman osaan itse tehdä, että mä ainakin tein ja kaikki muutkin aina itse, niin ehkä sillä ei pääse siihen niin riittävän hyvään lopputulokseen. Eli sparrausta tarvitaan ja sitä kannattaa hakea. Ja mä suosittelen kaikille yrittäjille ja yrittäjiksi aikoville, että hyödyntää kaikkia verkostoja, mitä Suomessa on tarjolla. Saanko lisätä vielä tähän, että juuri tähän tämä verkosto toimii, että kun menet yhden luo, niin se ohjaa sinua seuraavan luo. Ja taas niin kun se pallo pyörähtää, että yrittäjän ei itse tarvitse miettiä, että herra jestas, näitä on näin paljon, että kehen minä olen yhteydessä, vaan niin kun lähtee yhteen, ottaa jostakin kiinni ja siitä se sitten ohjataan eteenpäin. Kyllä, kysyvä ei tieltään eksy. Just näin. Juuri kuten minä tänä aamuna, kun tänne studiolle yritin löytää, niin apua piti kysyä. Ja semmoinen tietenkin pikainen kommentti vielä tähän. Eli että OV-info on paikka, mistä pääsee ainakin aloittamaan. Ja se ohjaa eteenpäin ja siihen, että minkälaista tietoa tarvitaan. Niin jos ei muuta, niin ovinfo.fi on hyvä paikka aloittaa. Ehdottomasti. Omistajanvaihdoksen läpiviemiseen tarvitaan siis osaamista. Ja Valo-hankkeessa on tehty myös yritysneuvojille tarkoitettu OV-osaajakurssi, joka esitellään seuraavassa videossa. Hei. Konsultoitko yrittäjiä omistajan tai sukupolvenvaihdosasioissa? OV-osaaja eli omistajanvaihdososaajakurssilla saat perustiedot omistajanvaihdosprosessista ja sukupolvenvaihdoksesta, yrityskauppatavoista ja taloushallinnasta yrityskaupoissa. Lisäksi sinua haastetaan tutustumaan myös OV-prosessin henkiseen puoleen sekä tutustumaan oman alueesi alan toimijoihin. Omistajanvaihdos voi olla monimutkainen prosessi, joka vaatii tarkkaa suunnittelua ja asianmukaista juridista sekä taloudellista neuvontaa. OV-osaajakoulutuksessa tarkastellaan omistajanvaihdoksen alkamista, sen vaiheita ja merkittävyyttä. Omistajanvaihdos voi olla vaativa prosessi, mutta asianmukaisella suunnittelulla ja ammattilaisen avulla se voi myös olla palkitseva askel kohti uutta mahdollisuutta elämässä. On tärkeää ottaa aikaa ja resursseja varmistaakseen, että omistajanvaihdos tapahtuu sujuvasti ja että uusi omistaja astuu tehtävänsä vahvalla pohjalla. Tällä verkkokurssilla opit kaiken tämän joustavasti silloin, kun sinulle sopii. Jokaisen osion lopussa voit testata osaamisesi kyselyllä. Kun olet vastannut 80% oikein kyselyyn, sinulle myönnetään digitaalinen omistajanvaihdososaamismerkki. Tervetuloa kurssille. Hienoa. Siinä kuultiin vähän OV-osaajakurssin tarkoituksesta ja sen sisällöstä. Anneli, millaista osaamista yritysneuvoja tarvitsee omistajanvaihdoksen läpiviimiseen? Kyllä yritysneuvojalla tuossa, mitä Heli jo mainitsi aikaisemmin, niin on tosi, niin kuin, sanotaanko semmoinen näköalapaikka. Ja siitä syystä niin noi Heli mainitsemat asiat niin kuin ostajan näkövinkkelistä oli kyllä, jo siinä tuli katettua se matka, että mitä kaikkea siinä käydään läpi ja tarvitsee käydä niin kuin ostajan näkökulmasta, mutta sanoisin niin kuin sen lisäksi vielä näitä yleisesti tällainen termistön hallinta. Varmasti olisi aika tärkeä neuvojan hallita, että ylipäätään tietää, että omistajan vaihdos pitää sisällään yrityksen oston, myynnin ja sukupolvenvaihdoksen. Ja sitten yleisellä tasolla kaikkien näiden se tietämys siitä, että mitä nämä tarkoittaa. Neuvojan ei tarvitse osata arvon määritystä, mutta olisi hyvä tietää ne periaatteet ja perusteet, että mistä arvo määrittyy ja mitä se ylipäätään tarkoittaa. Tai kauppakirja. Neuvoja ei tee kauppakirjaa, mutta olisi hyvä tietää, että mikä se on ja mitä se tarkoittaa. Ja tällä tasolla sitä koko yrityskauppamatkaa olisi neuvojan mielestäni hyvä tietää ja ymmärtää. Ja niin kuin tuossa on Kirsikin jo useasti mainitsi, ja Paulokin taisi sivuta tätä asiaa, että tässä on
tässä on sellainen asia kyseessä, jonka myyjäosapuoli ja uskon usein myös ostajakin osapuoli tekee näitä asioita sen oman niin kuin nykyisen arkipäivän toimintojen, liiketoimintojen pyörittämisen tai nykyisen niin kuin työn ohessa. Niin semmoisen ymmärtäminen kanssa, että nämä asiat ei sen takia myöskään etene kauhean nopeasti, että nämä otetaan pala kerrallaan ja kokonaisuus hallitaan, kokonaisuus on iso ja se tehdään siinä oman arjen ohessa. Ja sitten vielä ehkä nostaisin tärkeimmäksi, mitä neuvojalla olisi hyvä olla hallussa, niin on nämä alueelliset verkostot tai valtakunnalliset ja valtakunnalliset verkostot. Ja verkostot sekä yksityisiin toimijoihin että sitten toisiin kollegoihin. Tällainen vertaistuki, toisten työkalujen oppiminen ja toisilta oppiminen, niin on aika arvokasta. Olen itse sen omin silmin nähnyt, miten arvokasta se on, että toiselta kollegalta saa sitä vinkkejä, apua ja pystyy käymään vaikka läpi niitä omia keissejä, nimettömänä tietenkin. Mutta yksityisten toimijoiden verkostot, minne lajitellaan näitä keissejä, kun jokainen keissi on ihan omanlaatuisensa, omanlaisensa, kenen yksityisen toimijan luo voidaan mennä ja että neuvojalla on sen yksityisen toimijan yhteystiedot, niin tämä on aika oleellinen. Ja sitten viimeisenä asiana nostan vielä tämän, että nämä tunteet ja tarpeet. Tämä on matka, johon sisältyy todella paljon erilaisia tunteita, niin tällainen ihmisten kohtaaminen ja osaaminen, empatiakyky, tämmöinen kuuntelemistaidot, keskustelutaidot, niin ne on varmasti tulee tarpeeseen kyllä yritysneuvojilla tässä hommassa. Hienoa. Siinä tuli paljon asiaa ehdottomasti. Osaako Heli vielä täydentää jollain tavalla, että mitä neuvojan pitää osata nyt vaikka rahoitukseen tai ylipäätään liiketoimintaan liittyen? Tuleeko mitään lisättävää? No joo, kyllä ne on tärkeät elementit. Eli se rahoituksen ymmärtäminen, mistä sitä voisi lähteä hakemaan, se on osittain paikkakuntaankin sidoksissa olevaa asiaa, eli se semmoinen alueellinen rahoittajien tuntemus ja eri rahoitusinstrumenttien tuntemus on tosi tärkeä. Ei siinäkään tarvitse ihan ytimessä olla, mutta tietää sen, että mistä voisi lähteä liikkeelle, että se ostaja oikeasti osaisi hyödyntää kaiken oleellisen siihen rahoitukseen liittyen. Ja sitten tietysti kun liiketoiminnallisesti ja siihen talouteen liittyen, niin se, että pystyisi vähän opettaa neuvoon sitä tulevaa yrittäjää, koska välttämättä esimerkiksi yritysverotukseen liittyvät asiat ei ole tuttuja, että miten se yrityksen talous pyörii. Ei siinäkään tarvitse olla sekä ei ostajan eikä yritysneuvojan mitään alan eksperttejä, mutta sillä lailla, että sillä ostajalla olisi luottamus siihen, että hän perusasiat siitä ymmärtää. Ja tietysti sitten rahoituksien hakemiseen tarvitaan monenlaisia laskelmia esimerkiksi sitä tulevasta yritystoiminnasta, niin niitä sitten ostajan kanssa yhdessä tehdään ja usein pystytään peilaamaan siihen ostettavan yrityksen historiaan, että minkälaista tulosta se on tehnyt, mistä sen kulurakenne on muodostunut, että mennäänkö hyvin samoilla. Voihan se olla, että esimerkiksi tila muuttuu, että ollaankin vuokralla ja aikaisemmin se yritys on ollut omissa tiloissa omistanut ne tilat. Niin tällaista pallottelua kyllä sen ostajan kanssa ja ostajan rinnalla ja ehkä jopa vähän sellaista niin kuin opettamiseen liittyvää se taloudessa monesti on. Että saataisiin sitä oppia vähän eteenpäin, että hänellä olisi luottavaisempi olo siihen jatkamiseen ja hän olisi varmasti varmoilla vesillä. Mutta kyllä se yritysneuvojan rooli on hyvin pitkälle sitä, että ollaan semmoinen niin kuin kumppani siihen prosessiin, että se ostaja sitten pääsisi hyvin vauhtiin. Ja toiveissa on kaikilla osapuolilla se, että ostajakin menestyy, että hänellä on vahva pohja siitä, kun lähtee liikkeelle, että kukaan ei ole heti ensimmäisessä karissa kiinni. Hienoa. Tässä kohtaa haluan muistuttaa, että pian käsitellään meille tulleita yleisökysymyksiä. Joten jos tässä kohtaa vielä ostajan, myyjän tai yritysneuvojan näkökulmasta kysymyksiä herää, niin
jättäkää niitä ihmeessä. Linkki löytyy siitä YouTube-ruudun alapuolella olevasta sisältökentästä. No, Kirsi, tunteista puhuttiin jo tuossa aiemmin ja kuten sanottua, niin myös OV-osaajakurssilla käsitellään tunteita. Osaatko vielä avata tätä, miten tunteet näkyy siinä kauppatilanteessa ja jos mietitään sitten vaikka perheyrityksiä, missä koko perhe on kenties mukana siinä toiminnassa ja sitten yritystä myydään, niin millä tavalla ne tunteet näkyy tämmöisessä tilanteessa? No jos aloittaisi siitä, että tunteet näkyy ja saa näkyä, että kyllä mä siinä mielessä allekirjoitan sen, mitä tässä on ollut puhettakin, että se rinnalla kulkija on myös siinä meidän ammatissa näkyy niin kuin vahvasti. Moni perheyritys on tyypillisesti sellainen, että siellä saattaa olla niin kuin eri sukupolvia taustalla. Mietitään sitä, että jos se on jäänyt omilta vanhemmilta se yritys itselle ja sitten sen jälkeen niin kuin tunnetaan ehkä vähän niin kuin velvollisuutenakin sukupolven vaihdoksen jälkeen esimerkiksi, niin että jatkaa sitä toimintaa. Mut on esimerkkejä, joissa se ei välttämättä seuraavalla sukupolvella olekaan mennyt sitten niin hyvin ja silloin ehkä se tunne näkyy siinä, että haluaa lähteä irti siitä. Vaikea kertoa omille vanhemmille, että en haluakaan jatkaa, ei tämä ollut mun juttu. Ja niin kun, se on semmoinen niin kun ehkä yksi klikkiytymä. No sitten jos mietitään sitä, että se on se elämäntyö siellä takana, vähän erilainen tilanne, niin siinä tilanteessa helposti voi olla niin, että myös muut perheenjäsenet, esimerkiksi puoliso on ollut siellä mukana yrityksessä ja niin kun se ei olekaan silloin pelkästään se yrittäjä, joka käy sitä luopumisen tuskaa, vaan siinä on niin kuin läheisiä perheenjäseniä, joilta se työ ehkä loppuu juuri sillä samalla hetkellä. Ja silloin totta kai niin kuin joutuu käymään sitä keskustelua ja yhdessä miettimään sitä myyntipäätöstä. Ehdottomasti. Paula, tähän loppuun vielä ennen kuin mennään yleisökysymyksiin, niin lyhyt kiteytys, että millaista apua OV-infossa ja OV-osaajassa on tarjolla nyt ennen kaikkea neuvojille? Varsinkin sellainen neuvoja, joka tulee uutena omistajanvaihdoskentereen, niin saa ihan älyttömän hyvän tietopaketin ja itseopiskelualustan näistä molemmista. Ehkä polun puolella enemmän sitä perustietoa, mutta sitten tuolla OV-osaajapuolella on vähän syvällisempää tietoa, mitä nimenomaan yritysneuvojat tarvitsevat työssä. Kannattaa mennä tutustumaan. Hyvä. Mahtavaa. Seuraavaksi mennään sitten oikeastaan yleisökysymysten äärelle ja niitä meille on muutama kappale tähän mennessä tullut. Onko OV-infosta ajateltu tehtäväksi eri kieliversioita? Osaako Kai vastata tähän? Joo, osaan. Nimenomaan on ajateltu. Tämä pitää paikkansa ja alustahan meillä tarjoaa sen vaihtoehdon, mutta tämän hankkeen puitteissa niin mennään vaan suomi kieliversiolle, mutta jatkossa kaikki kielet on mahdollisia. Mahtavaa. No sitten täällä on kysymys, kuunnelkaapa tarkkaan, pitkä kysymys. Miten neuvoisitte uusia tai aktiivisia yrittäjiä valmistautumaan yrityksen myyntiin jo hyvissä ajoin? Ja jatkuu vielä, että pitäisikö exit-strategia ottaa mukaan yritysneuvonnassa keskusteluun jo yritystä perustaessa ja liiketoimintastrategiaa suunniteltaessa. Eli miten neuvositte uusia tai aktiivisia yrittäjiä valmistautumaan siihen myyntiin ja pitäisikö tämmöinen exit-strategia olla heti alusta lähtien mukana? Osaako Kirsi tähän vastata? No joo, nyt taas avattiin yksi Pandoran lipas tästä. Tästä voisi puhua vaikka kuinka pitkään. Vastaus lyhyesti, että kyllä. Eli jos ajattelen itse omaa työtäni ja sitä, että kun lähtään perustamaan uutta yritystä, niin se on niiden perustajien välillä jo semmoinen keskusteltava asia, osakassopimusasia osakeyhtiössä, että mihin tähdätään. Miten sitten siinä vaiheessa, halutaanko myydä, onko tämä se elämäntyö meille, me halutaan olla tässä se 20-30 vuotta
vai tähdätäänkö me siihen exittiin, eli sen yrityksen myyntiin. Ja se sitten heijastuu niihin sopimuksiin, mitä niin kuin perustajien kesken tehdään. Mutta tuo vähän liittyy myös toisaalta siihen myyntikuntoon laittamiseen, eli sehän on paljon helpompaa, jos aloitat alusta saakka, mietit minkälaisia sopimuksia teet yrityksessäsi, onko ne kunnossa, miten henkilöstöhallinto on hoidettu ja ehkä enemmän sitä operatiivista puolta, että ottaa ne asiat niin kuin jo siinä alkuvaiheessa ja silloin se yritys on, miten mä sanoisin, koko ajan myyntikunnossa. Kyllä. Mitkä ovat myyjälle tai ostajalle suurimmat yllätykset? Osaisiko tähän Heli antaa esimerkiksi ostajan näkökulmasta? Mitä yllätyksiä matkan varrella tapahtuu? Nyt oli taas kinkkinen kysymys. Yllätyksiähän voi olla monennäköisiä, mutta kyllä ne niin kuin viime aikoina on keskittynyt ehkä siihen, että miten sitä rahoitusta välillä joudutaan pakkeen kissoja ja koirien kanssa ja kääntää jokainen kivi, että mistä se löytyy. Välillä se rahoitus voi muodostua tosi monesta kanavasta. Että se on ehkä semmoinen yksi yllätys. Toinen on se, että kuinka pitkään tästä polulla mennään ennen kuin se kauppa toteutuu. Että harva kauppa on mitenkään nopea käytännössä toteuttaa. Että vaiheisiin menee aikaa. Että ne on ehkä sellaisia. Ja varmaan itse asiassa sekin, että kyllä ostajat on tietoisia siitä, että siinä on monta juttua, mitä pitää hoitaa etukäteen, mutta että miten monta niitä on, niin se tulee kyllä varmaan vähän yllätyksenä, että lähdetään oikeasti niin kuin käymään kaikki mahdolliset kohdat sekä siitä ostettavasta yrityksestä että sitten siitä tulevaisuudesta. Niin kyllähän siinä on monta vaihetta ja monta neuvottelua ja just jossain puheenvuorossa nousikin esiin, että siinä on monta ihmistä mukana siinä prosessissa ennen kuin se on valmis. Kiitoksia tästä vastauksesta. Otetaan sitten vielä se, mitä keretään. Miten myyjä löytää helpoimmin ostajan sille yritykselle? Osaako Kirsi vai kuka haluaa? No mä voin aloittaa. Täydentäkää muut sitten. Eli meillähän on tavallaan tämmöisiä yritysmyyntiportaaleja jo tällä hetkellä olemassa. Sitten meillä on paljon toimijoita, jotka niin kuin etsii ostajia myyjälle. Eli esimerkiksi me tarjoamme semmoista palvelua, mutta että monet muutkin niin kuin toimijat Suomessa tarjoaa palvelua, jossa lähdetään etsimään ostajaa nimenomaan sille yritykselle. Palveluita löytyy. Ehdottomasti. Onko lisättävä? No ehkä sen, että se ei välttämättä löydy ihan heti, että siihenkin täytyy varata sitä aikaa. Että ei välttämättä viikossa löydy, mutta onneksi tosiaan on erilaisia palveluita ja kannattaa tosi laaja-alaisesti ja monipuolisesti katsoa sitä, että mistä se ostaja voisi löytyä. Jos tähän lyhyesti vielä komppaa edellisiä, että tietenkin se lähtee siitä, että kertoo, että yritys on myynnissä. Niin, hyvä pointti. Siitä se lähtee. Se lähtee nimenomaan siitä, että ei kannata sanoa, että me ollaan tämä myynnissä, mutta älä kerro siitä kenellekään. Mm. Ehdottomasti. Vaikka OV-info on luotu hankkeessa, niin ainahan on tarkoituksena, että palvelut saavat pysyvän kotipesän niin sanotusti. Ja OV-foorumi on ottanut palvelun siipiensä suojaa, joten sen jatkuvuus on taattu. Anneli, millä tavalla OV-foorumi jatkossa kehittää OV-infoa? Kiitos Joona. Tosiaan jatkossa, kun hanke päättyy, niin OV-info on osa OV-foorumin palvelua. Ja yhdessä sitten näiden 23 organisaation kanssa me katsotaan, että millä tavoin kukin organisaatio pystyy levittämään tästä palvelusta tietoa niin kuin oman verkostonsa kautta, mukaan lukien Suomen yrittäjien oma verkosto, ja sitten kukin organisaatio itse tekee sen päätöksen. Mutta OV-foorumi ottaa sillä tavoin tästä koppia nyt sitten, että lähdetään miettimään kehittämistä, ja halusin kyllä myös korostaa tätä, että tämähän ei ole vielä valmis, että teidän kaikkien kuulijoiden
näkökulma ja panos ja ajatukset, ideat tähän, niin on erittäin tervetulleita, koska tämä kannattaa ajatella sellaisena vaihe ykkösenä. Tässä on jo kieliversiot mainittu, kyllä mekin niitä mietitään. Itse asiassa ollaan jo tehty vähän alustavia kartoituksia sen suhteen, että mitä se vaatisi. Mutta joo, ei tarkkaan vielä tiedä, mihin kaikkeen tämä pystyy ja mihin kaikkeen tämä kehitetään, mutta ehkä se suuri sanoma tässä on, että tehdään se yhdessä. OV-formi on sen kotipesä, mutta me ollaan kaikki tässä onnellisessa asemassa, että me saadaan tätä kehittää toistemme kanssa kimpassa. Ehdottomasti, ja pahoittelut vielä tässä vaiheessa. Yleisökysymyksiä ei aivan jokaista tällä kertaa ehditä tässä hetkessä käsitellä. Suosittelemme menemään oveinfo.fi ja löytämään sieltä tietoa ja sen jälkeen sitten olemaan mahdollisesti yhteydessä, jos vielä kaipaa lisäinfoa. Ja kannustammekin nyt Sankon joukoin neuvojia ja asiantuntijoita rekisteröitymään OV-info-palveluun. Ja sillä kun aina tulee 50 rekisteröitynyttä palveluun täyteen, niin järjestetään arvonta näiden rekisteröityneiden kesken, jossa sitten joku voi voittaa superlahjakortin, mikä käy sitten useimpiin kauppoihin ja palveluihin. Eli nyt ehdottomasti kaikki vaan mukaan ja rekisteröitymään. Tähän loppuun haluan ottaa vielä yhden kysymyksen, tämmöisen niin sanotun sana-assosiaation. Eli mitä tulee mieleen, millä yhdellä sanalla kuvailisit OV-infoa? Aloitetaan Anneli sieltä. Hyvä kysymys. Yhdellä sanalla mä sanoisin, että yhdistävä. Entäpä Heli? Valtakunnallinen. Sitten sieltä Kai. Inspiroiva. Alku. Ainutlaatuinen. Hienoa. Kiitos tästä tilaisuudesta ja kiitos sekä studiossa oleville vieraille että myöskin etänä oleville vieraille ja ennen kaikkea kaikille kuuntelijoille ja katselijoille. Kiitoksia.